Hei kaikille! Me ollaan täällä kesäyrittäjyyden ja yrittäjyysopintojen äärellä. Tervetuloa kuuntelemaan. Mä oon Jaana Teräsmylläri, liiketoiminnan opettaja Sammonkadulta, ja mulla on täällä mun kanssa mun juuri valmistunut opiskelija Iida Nieminen. Iida, sä oot pyörittänyt tämmöistä harjoitusyritystä. Minkälainen kokemus se on sulle kaiken kaikkiaan ollut? No aluksi oli tosi haastava kokemus, koska mä olin luokan viimeinen, joka keksi edes koko yritysidean. Ja mulla löi pää ihan tyhjää, että mitä mä teen, ja se oli vaikeaa aluksi. Mutta sitten kun sen keksi ja alkoi oikeasti rullaamaan, että mitä mä teen, alkoi saada asiakkaita ja muuta tuommoista niin kuin omaa tekemistä oikeasti tehtyä, niin se oli tosi antoisaa ja semmoinen kokemus, mitä kyllä jatkossakin haluan. Minkälainen se sun yritys oli, minkälaista sä pyöritit? No mä kirjaimellisesti myin mun osaamistani, eli kaikkea mitä vaan pystyn vähän niin kuin laskuttamaan, että tein myyntiä, asiakaspalvelua, varastohommia, PR-hommia, olin messuilla myymässä ja myöskin lapsia hoidin ja olin koirahoitajana ja siis ihan oli niin kuin taivasrajana mitä kaikkea, mutta lähinnä se painottui siihen myyntiin ja asiakaspalveluun. No mitä sä sanoisit, että mikä oli sun niin kuin suurimmat vau-elämykset ja opit siitä polusta? No varmaan isoin vau-elämys oli se, tai ehkä se tajuaminen siinä, että oikeasti kuinka ainutlaatuinen tilaisuus toi on. Että ei kellä tahansa ole mahdollisuutta tehdä tuommoista yritystä ja noin niin kuin vapailla käsillä ja taivasrajana ilman mitään niin kuin stressisistä kuluista ja sellaisista. Niin se oli isoin vau-elämys, että kaikki rahat mitä tienasit, niin ne oikeasti tuli sulle. Ja se, että kuinka vähän niin kuin aitoa yrittäjämäistä toimintaa se vaatii. Tai sellaista, että niin oikeasti piti toimia yrittäjänä, että sä niin sait jotain aikaa. Olisiko sulla joku yritysidea tai jotain osaamista, millä sä voisit tienata rahaa, tehdä siitä vaikka itsellesi kesätyön? Meillä olisi nyt tarjolla tällainen kesäyrittäjyyskurssi, jossa voi suorittaa yrityksessä toimimisen tutkinnon osan 15 oppia. Ei ole väliä millä alalla, mistä toimipisteestä olet. Se tutkinnon osa käy aivan kaikkeen. Kysy lisää opinto-ohjaajaltasi ja ilmoittaudu ihmeessä mukaan.